Nyt on keilapäivästä kotiuduttu. Siellä oli myös sponsorina Poromagia. Ja hei, tiedättekö mitä? Niin on myös tällä videolla. Eli tämä on saatu Poromagialta, Suomen suurimmalta Pokemon-korttia erikoispeliliikkeeltä. Menkää ihmeessä vierailla, jos ette ole vielä käynyt. Tällä videolla availlaan tämä jättimäisen hieno Kingdra EX-boksi. Ja kattokaa, kuin hieno toi promokortti tossa oikein on. Wow. Nyt avataan tämä. Settinä meillä on tosiaan tänään Shrouded Fable, tai miten ikinä se pitäiskään sanoa, en tiedä, oon sitä kolmisen viikkoa tässä nyt harjoitellut varmaan, mutta vieläkään ei suju. Mutta ei anneta sen haitata tätä mahtavaa videota, vaan availlaan tämä boksi, jossa tulee siis 5 booster backia. Sen lisäksi nämä super coolit promokortit, joita voitais vähän tarkastella vielä tarkemmin tässä alussa. Tästä on sitten myös se Greninja-versio tästä boksista, mutta mä halusin just tämän Kingdra-version, koska toi Kingdra-promokortti on hienoin promokortti, mitä mä oon ikinä nähnyt. Katsotaan nyt, miltä se näyttää. Ja tämä alkuhan on tässä aina se vaikein homma, eli kun pitäis tää pahvi jollain saada auki. Viimeinkin. No niin, ja tässä on meidän superhieno Kingdra-korttimme. Tämä on mun mielestä hienoin promokortti, mitä missään setissä on ikinä tullut. Seedra ja todella söpö Horsea tässä myös sitten mukana. Laitetaan heille heti alkuun tässä sliivit, jotta saadaan heidät hienosti sitten suojiin, niin ei käy sitten korteille mitään niin. Mä en ole vielä päättänyt, mä en tätä settiä varmaan kerää kyllä kokonaan koska tässä ei niin hienoja ne sitten ne loput kortit olleet. Mut tosiaan, mennään tästä 5 boosterin kimppuun. Ja lähdetään ihan kuulkaa, tässä on Okidokia ja sitten apinaa ja sitten perkahunttia, vai mikä sen nimi oli. Lähdetään tämmöisellä Okidoki boosterilla. Olipas jotenkin väljän oloinen, se aukesi tosi helposti. Siitä koodikortti. Ja tässä on sitten erilaiset noi reverse-holot tässä setissä. Ja sen lisäksi, siis reverse-holoissa on semmosia palloja tavallaan. Ja sen lisäksi tässä voi olla kieltäviä energioita, joita jätetään toi energia tonne pohjalle. Mut lähdetään tästä varuumilla liikenteeseen. Sit houndoomilla. Eevee. Tässä on hienoja kortteja kyllä nämä peruskortit. Mä tykkään tosi paljon. Dartrix Galvantula, tääkin on aika magee. Sitten Sylve on hieno. Binding Mochi, täältä löytyy Mochi. Mochi ei mä en olekaan itse vielä videolla tehnyt ikinä, mutta ehkä pitäis. Colores Tenacity, mä en tiedä näettekö tätä reverse-holoa, mutta siinä on vähän tommoista pallomaista reverse-holoa. Sitten meillä tulee jo kuulkaas. Oho, Fracture! Aika hieno illustration artti Fracture. Heti ensimmäisestä pakasta saatiin superhyvää. Ja sitten vielä viimeinen kortti. Okei, Copperatcha. Hei, sitten se energia. Katsotaan, tuleeko kiiltävä energia. Itse asiassa sieltä tuli heti kiiltävä vesienergia. Kattokaa, miten siisti. Nää pitää kaikki kyllä ehdottomasti kerätä, nämä kiiltävät energiat. Laitan tosta taas sliiviä. Ja tosiaan, tämä on tämä boksi Poromagialta. Saatu, joten kiitos erittäin paljon heille tästäkin. Poromagia, heille voi sitten myös myydä kaikkia hienoja kortteja. Jos sattuu saamaan vaikka tuplia, niin kannattaa ihmeessä käydä vierailemassa Poromagian joko myymälässä tai sitten siellä poromagia.comin sivustolla. Mennään seuraavaan pakkaan. Ja tämä on myös, eikö tämä on tämä apina. Mikäs tämän nimi oli? Nyt tänsä päähäni, mutta ei haittaa.
koodi taas jollekin onnekkaalle. Vois kyllä itsekin näitä, kun pelailen vähän taas sitä peliä, mutta annetaan nyt teille lahjana. Varuumi. Tääkin pakka alkoi varuumilla. Eikö toi äskenenkin alkanut? Absol, sekin on ihan hieno. Mä haluaisin sen Miaun kovasti saada tästä. Se on mun mielestä tosi tyylikäs. Fraksure. Nyt tuli erilainen Fraksure. Duskulli. Niin Miau tosiaan on aika hieno. Ja sit se Stuffulin tokamuoto, se Malamar Genesect. Wow, siisti, että tässä on näitä Lego-pokemonejakin tai näitä myyttisiä. Hypno. Voi, Hypnosta mä en tykkää yhtään. Varuum Reverse Holona. Tää nyt on jo toisesta pakasta, niin jo kolmas varuumi meille. Niitä ei tarvittais enempää. Joltikki, oikein söpö kaveri, Reverse Holona sekin. Ja sitten meille tulee Tapu Bulu. Sillä on aika kova toi Woodhammer isku 220. Tapu Bulu oli tämän pakan pulli ja energianahan meillä on vesienergia, mutta tällä kertaa normaali versio. Noin kaksi pakkaa avattu, tästä tuli Tapu Bulu. Sitten pistetään kortit taas vähän sivummalle. Paljonko tässä setissä 64 noita peruskortteja? No aika vähän, että tää on aika pieni setti ilmeisestikin. En ole perehtynyt tosiaan tähän settiin sen tarkemmin, niin en osaa oikein sanoa, mutta ihan hienoja kortteja tässä kyllä on saatavilla. Sitten mennään taas. Alkoiko taas varuumilla? No ei, tällä kertaa Zorualla. Zorua mielenkiintoinen Pokemon, pystyy vähän muotoa muuttamaan. Kufantti. Tässä Kufantista on hyvän illustration-artti myös tässä. Duskulli. Axew. Mä oon saatanut paljon Axew ja Fraxew, missä Haxers. Heroix Machinations, just se, sama mies, Krupatti, se Zubat on myös erittäin tyylikäs tässä, mun suosikkeja ihan. Academy näet, tästä tulee vähän mieleen Agrabany, sarapieni, Varuum, taas Varuum, neljäs Varuum, ja tää on kolmas pakka, se oli reversiholo. Axew, no Axewkin tuli sitten reversiholona, ja sitten vielä Blood Moon Ursaluna. Blood Moonin Ursalunasta mä tykkään kyllä itse asiassa tosi paljon. Se on siisti. Taas vesienergia. Hei, kaikista on tullut vesienergia ja kaikista on tullut Varuum. Mikä tätä kummaa settiä oikein en vaivaa? Noin. Pari pakkaa jäljellä vielä. Kumpi ensi? Jätetään Perkahuntti viimeiseksi. Otetaan nyt tää toinen Okidoki-pakka. Boosteri. Näin. Näin. Ja poromagialta on niitä elite-treeneri-bokseja näistä myös sitten saatavilla, että käykääs niitäkin ostelemassa. Pitäis varmaan itekin semmonen hankkia. Toxicroak! Eevee, jälleen. Sekin taisi olla jo toinen Eevee meille. Varuum, ei oo totta. Montako varuumia voi saada? Viidestä pakasta. Nyt on neljästä tullut, onko 5 vai 6? Zubat. No niin, tässä on tää hieno Zubatti, mistä mä puhuin. Erittäin tyylikäs kortti. Ja tää on Osaren kuvittama. Erittäin hieno. Täytyykin pistää toi vähän tuohon sivumalle, koska haluan sen ottaa talteen. Night Stretch. Sylveonikin tuli ja jälleen kerran. Tää on kyllä aika pieni setti, ja tästä tulee varmasti useampaan kertaan monia pokemoneja. Persian. No ei saatu ihan miauttia, mutta Persian Reverse Holona. Zorua Reverse Holona. Ja sitten, nyt jotain hyvää. Tusknoir. Hei, tää on hieno. Kattokaa. Hieno. Dusknoir Holo ja kiiltävä Darkness Energia. Meidän toinen kiiltävä energia jo. Eli enää puuttuu sitten, onko se 7. Otetaan tuo tuonne ja Dusknoirikin sliiveihin. Näin. Vaikuttaisi olevan hyvä pelattava kortti tuo Dusknoir. Sitten vielä Perkahuntti Boosteri. Boosterin artit on kyllä hienoja. Nää on oikein hienoja. Toi vihreä väri sopii tommosen pinkin kautta violetin värin kanssa superhyvin. Viimeinen. Ja nyt toivotaan, että meillä käy vähän parempi onni. Meillä on ainoastaan toi Fraksure tullut niinku semmosena hyvänä korttina. Jes, me saatiin tää Horsiikin. Se on erittäin tyylikäs. Erittäin tyylikäs. Shimari Tsukichi kuvittanut. Nää on nyt söpöjä pokemoneja osa. Niinku tää Kuvanttikin, mutta mä en Kuvantista itsessään tykkää pokemonina niin paljon. Zubatti. No niin, saatiin toinenkin Zubatti. Eevee jälleen kerran. Cassiopeia. Yvetal. No sit näitä leguja vähän lisää.
Academy Night. Sitten reverse-holonamme on Kufantti, eka reverse-holo. Toisena Haxorus. No niin, saatiin Haxoruskin reverse-holona sitten. Se on ihan jees. Sitten vielä, nyt jotain tosi hyvää eikö tullutkin? Okidoki EX. Okei, tämä kelpaa. Kansikuvapoika EX-korttina saatiin, niin se kelpaa aina. Yes. Ja sitten vielä, no ei tullut enää kiiltäviä energioita. Laitetaan näille vielä sliivit. Näin. Ja nyt mä vielä näytän nämä kaikki hyvät kortit, mitä me saatiin. Ja teidän tehtävänä ne on kertoa, mikä teistä näistä on hienoin. Eli täältä löytyy Haxorus. Sitten tosiaan tää erittäin tyylikäs Okidoki EX. Dusknoiri. Kiiltävä Darkness Energia. Bloodmooni Ursaluna. Siis täytyy sanoa, että tän setin näissä korteissa mä tykkään noista arteista ihan super paljon. Täällä on ihan sairaan hienoja. Sitten tosiaan tää Fracture, Illustration Artti, Copperacciahi, energiavesityyppinen. Sitten tuli nää Promo Seedra ja Horssi. Ja tietysti Promo Kingdra, joka on ylivoimaisesti mun suosikki promokortti ikinä. Mut hienoin kortti oli ehkä mun mielestä sitten loppujen lopuksi toi Okidoki EX. Näistä mitä saatiin. Jos tätä tyylikästä Zubattia ei lasketa. Voisi ruveta keräilemään näitä Zubatteja. Varmumeja mä haluan enää yhtään enempää. Niitä mä sain jo liikaa. Joten Shrouded Fable antajat, älkää ikinä enää antako mulle varumeja, kiitos. Hei, tämä oli tämmönen video. Kiitos Poromankielepä sponsoroinnista. Ja kiitos sinulle, kun katsoit videon. Minä menen laittamaan nämä johonkin parempaan talteen. Ja nähdään me sitten taas seuraavan videon parissa. Jos et ole vielä katsonut Keilapelipäivästä videota, niin käypä katsomassa se. Ja jätä tykkäys tälle ja sille. Kiitos.